huippukylmähoitolaite. Käytetään nestemäistä typpeä siihen, että me jäähdytetään tämä tila. Hoitoon mennään alusvaatteisillaan. Seistään tässä niin, että pää tulee tuonne ulkopuolelle. Ja meillä lähtee täältä pyöriin nestemäinen typpi, joka kierrättyy tasapuolisesti koko kropalle. Ovi menee kiinni ja silloin lämpötila lasketaan 3 minuutiksi. Tosissaan 120 urheilijoilla 140 miinusasteeseen. Voidaan hoitaa muun muassa uniongelmia, lihasnivelkipuja, erilaisia tulehduksellisia tiloja kropassa. Urheilijat käyttää palautumiseen, niin kuin jokereiden kanssa. Parhaimpia on ollut nämä, jotka on saanut esimerkiksi nivelrikon aiheutumiin kipuihin 8 kuukaudeksi helpotusta. Eli 3 minuuttia voi antaa 2 kuukautta kipuvapaata aikaan. Se on aika uskomaton juttu. Mä olen allerginen kissoille ja vihaisille koirille ja kylmälle. Nyt joutuu vähän jo pumppaa. Jos käy 2 kertaa viikossa, niin se kantaa paljon pidemmälle kuin sitten taas tuommoinen kylmäaltaassa käyminen. Ja tietysti meilläkin on kylmä allas ja kuuma allas, mutta halutaan tarjota sen lisäksi vielä sitten pelaajille mahdollisuus käydä tässä. Kaikki kaivetaan, mistä voi olla vähänkin apua ja löytyy jonkunnäköistä tieteellistä julkaisua siitä, että hyödyttää, niin kyllä me käännetään kaikki kivet ja kannot sen takia, että voitetaan seuraava peli. Siis tämä fiilis tämän jälkeen niin on kyllä ihan loistava, sama kuin avannon jälkeen tai kylmäaltaan jälkeen. Niin tämä fiilis on vähän se, minkä takia tuo tehdään, että se kyllä pistää veren kiertää ja on aika raikas olo nyt. Vähän erilainen fiilis kuin jossain kylmäaltaassa avannossa. Et toi ei ehkä niin, se alku ei ollut niin epämiellyttävä, kun sä hyppäät sinne avantoon, niin sit se eka fiilis on aika raju just siinä. Mut miellyttävä kokemus ja suosittelen lämpimästi kaikille. Tuutko uudestaan? Ihan varmasti.